Mä menin tästä jo kerran. No niin, menin. No niin, menin. Perrota. Perrota. Mä pystyn. Mä sain kyllä. Niin näinkin. Jäi mulle enemmän tilaa. Vittu mä olen kun toi karapakka kesä tänä jumissa perkele. Mitä se? Kara! Kare! Ei kara! Kara! Sä et tähdy mitään. Pysyppä nyt vaan alhaa. Niin, mitä sulta löytyy? Ui. Hypätään vaan siinä. Surprise, motherfucker! Älä. Ai! En mä sosunu siihen, mä vaan kävin kurkkaamassa. Press 3. Mitä? Mihin? Kuka löys ne? En mä tiedä. Jotain tapahtui nyt kyllä. What the fuck? Tumpu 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 tumpu. Normi päivä. Ups. Sekunnissa. Just like this. Tit. Ei tähän pompita, joo. No Peika rupee tanssi. Boop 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 boop. Can't handle me swag. Mihän se tuli? Mikä aleeni sen sisällä asuu, herran jumala. Täällä kokoontaa. Tää on meidän kämppit. Täällä sit kokoonnutaan. Tänne kokoontaa aina säätänä. Tänne kaikki pätkät tuodaan ja kaikki huukat. Käy nyt katel, kun mä oon täällä riukupaskalla. Kato Hells Angels tultakin on. Vaa! Kyllä! Aki, kun se on mulle. Pat. Meikäs tuli Jeesus. Minut on siunattu. Vuoden somekuru 2014 on Isan Elia! Satana, no niin, kaikki vetää. Ei hyppää kyyvistä. Menee vaan siihen. No. Menee, mitäs kyllä niinku... Ei pääse sisälle. Ei, nyt kyykii vaan ove, hei. Mitä? Mitä toi on levähtänyt tohon? Mitä? Täällä on joku jätkä vetäis pakattiin. Mitä sä teet? Dude, onks kaikki hyvin? Okei. Okei, pää alas. Silmät kiinni, kädet ristiin. Toivon, et kuole. Noni, here we go. YOLO, you only live once. Noooooooo! Se, run boy, run! Pappa, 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 ovi auki. Mitä? Okei. Okay. Tota mä en osannut odottaa. Elikkä tää nyt se face review on, minkä mä lupasin tehdä. Joo, mä tiedän, on myöhässä. 2005 tilaa ja nyt tää tää piti olla 2000 tilaa special. Mitä vittu? Hyi saat! Mitä? Vittu! Tää sitä! Jää! Meikä valmis, meikä valmis. Mä oon harjoitunut tätä. Ryöstä! Ei kun!
Jyrää! Perfekt! Siis mitä ihmettä? Mä en kestä. Toi on nyt vammaisen näköinen. Kato, jos tässä jääkö olis nähnyt joku ihmisen alat, se on sellainen tavaa. Fuck it. I'm over here. Noni. Hyppää. Mä luon tosun vahvoihin käsiin varmaan. It's your destiny. Jeeep! Oi! Ei ollut muuta kaukana. Jeep! Jatkaa matkaava! Ihan loosa! Jatkaa pyörän alla ja jatkaa matkaa. Pyö ei tunnu mitään. Voi voi voi! Turunen mielipiteesi MLG-videoista. Siis nehän on niinku maailman kehittävimpiä videoita. Me voitais tässä tehdä yksi. No pitää. Mitä mä kädestä kiinni? Mä pissattaa. Virtsaa sinun kädellesi. Mä en halun nähä, men näin. Ja ravistele mulle. Niin, ravistele ja ravistele mun. Ravistele mun puolesta. Voi! Mä pääsin siihen. Mitä teille kävi? Ainakaan itse en voi siihen tota noin, jos mä olisin kiusannut tätä henkilöä, se olisi tappanut. Mä en todellakaan pystyisi myöntämään missään kohtaa mun elämää, että eräs henkilö on murhannut itsensä minun kaltaiseni takia. Et niinkö, kannattaa oikeasti miettiä loppuun asti, mitä te sanotte. No yhden sinä sitten pois. No mitä vittu? Mä, minä. Ha, haluut sä tota vai? Oi! Ai mä. Mä vaan en saa mun pyörää. Sinäkin. Ihania pussuja, ihania pussuja, ihania. Niin perkelee ihania. Jee, niin ihana possuksi lentäni. Mutta sit kun me päästiin baariin, niin mä voin sanoa, että meikä oli vähän huppelissa siinä kohtaa. Mitä vittua? Älä! Yes. Maali, maali, maali. Ei kaatu, ei kaatumista. Yeah, buddy. Derp, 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 derp. Kilo pointti oli. No niin, että se oli se pointti tossa. Mä olin silleen, hei, mikä ei osu mua sitten. What? How could you even say such a thing? Even if it were true. Ouch. Nauretaan sille. Ovi, ovi. Hei, mikä on? Kyllä on ammattu breakdanssai. Mitä se on pomppi, kun mikä auto? Mitä toi auto liittyy minuun? Missä kun? Rise, motherfucker! Sä räjät itestä. Mut ratteri, katsotaanko sen jälkeen kuulta. Ei, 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 ei. Mä siellä mitään alas. Jooo! Mitä? Vähän lentää. Hän ne kuolikin.
Haluatko sä vetää Marko voittaa? Marko. Siihen vähän. Kiitos kun katsoit. Kiitokit erittäin paljon, Juomi.